15 sekuntia. Ja kaikki valmista toista lähtöä varten, josta käyntiin Toto 4 peli. Toinen lähtö on ryhmä lämminverisille 2100 metriä ja se ajetaan käsiohjelman mukaisena. Lähtöauto on liikkeellä ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 5, Festina Presto 6, Flowery Paradise Serinalle ja ulkoa vahvasti 7, Pedro Minte ja se kärkeen kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen 2, 5, Festina Presto hakee paikan sen takaa, 1, Kuannet on kolmas sisällä ja toista rataa ensimmäisenä 6, Flowery Paradise. Sitten on vajat 20 rakoa, 4, Kallela Fleming ja sisäpuolella 6, Safira, seuraavana tulee puolestaan 2, Crossfire Ritte, tämän tuntumassa 9, Johnny B. Good. Seuraavana sitten 11 Hippo Hope ja 8 Sunny. Takasuoraan mennään ja avauspuolikas numerolle 7 Pedromin taikaan 13.0. Numero 6 Flowery Paradise kävi kyselemässä kärkipaikkaa. Ei saanut sitä, mutta sai sen sijaan paikan johtavan takaa. Näin 6 Flowery Paradise johtavana taakse. Ollaan takakaarteessa ja 1400 metriä matkaa maaliin. 5 Festina Presto jonossa kolmantena, neljäntenä 1 Kuannette. Sitten on 10 metriä rakoa, tulee toista rataa pitkin. Kallela Fleming ja sen sisäpuolella on 10 Safira. Safira seuraa sisäradalla 11 Hippo Hope. Ollaan kaartumassa etusuoralle ja kärkipaikalla jatkaa numero 5 Pedro Minte. 6 Flowery Paradise on johtavan takana ja 1000 metriä mennään Totonelosen avauksessa aikaan 16.0. Kelpo väliaika, toinen puolikas kuitenkin vain 19. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 1 Kuannot on kääntänyt toiselle radalle. Samalla kääntää johtavan takaa toisen radalle. Kavetajaksi 6 Flowery Paradise. Näin 1 Kuannet toisessa ulkona. 3 ulkona 4 Kallela Fleming. 4 ulkona 2 Crossfire Ritt. Runsaat 800 metriä tallekarteesta matkaa maaliin ja kärkipaikka vaihtuu. 6 Flowery Paradise kärkeen. 7 Pedro Mint tulee sisäradalla toisena. Sen takana on vailla kiritilaa 5 Festina Presto. Tätä seuraa 10 Safira ja 11 Hippo Hopekin on sisäradalla. 4 Kallela Fleming nyt toisesta ulkoa havittelee kirin kolmannelle, sen takana on 2 Crossfire Dit ja tämän takana 9 Johnny B. Good ja kolmas puolikas mennään numeron 6 Flowery Paradise tahtiin aikaan 19.0. Edellinen tonni siis 19, lähdetään viimeiselle 500 metrille Totonelosen avauksessa ja hyvässä kirissä on numero 4 Kallela Fleming, joka on lähdön suursuosikki. Tulee kolmatta, 6 Flowery Paradise on sisällä, saa nyt Kallela Flemingin rinnalleen, kun runsaat 300 metriä matkaa maaliin, ulkoa kiri hyvin myös 9 Johnny B. Good. 4 Kallela Fleming hakee kuitenkin kärkipaikan, kun runsaat 200 metriä matkaa maaliin ja kaadutaan loppusuoralle. 9 Johnny B. Good on hyvässä kirissä ja lähestyy suosikkia, mutta suosikilla on hyvä etumatka, kun on 100 metriä matkaa maaliin. Se johtaa 10 metrillä. 9 Johnny B. Good on kirinyt kakkosesi ja vahvasti tykittää ulkoa numero 3 Megawatt ja Megawatt kiri kakkoseksi. Ykkönen on numero 4 Kallela Fleming. Viimeiset 500 metriä 15.5. Ja 5 minuuttia on tästä hetkestä kolmannen lähdön esittely. Viisitoista sekuntia. Ja kaikki valmista toista lähtöä varten, josta käyntiin Toto 4 peli. Toinen lähtö on ryhmää lämminverisille 2100 metriä ja se ajetaan käsiohjelman mukaisena. Lähtöauto on liikkeellä ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä.
Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 5 Festina Presto 6 Flowery Paradise rinnalle ja ulkoa vahvasti 7 Pedro Minte ja se kärkeen kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen 5 Festina Presto hakee paikan sen takaa 1 Kuonnet on kolmas sisällä ja toista rataa ensimmäisenä 6 Flowery Paradise. Sitten on vajat 20 rakoa 4 Kallela Fleming ja sisäpuolella 6 Safira. Seuraavana tulee puolestaan 2 Crossfire Ritte tämän tuntumassa 9 Johnny B. Good. 15 sekuntia. Ja kaikki valmista toista lähtöä varten, josta käyntiin Toto 4 peli. Toinen lähtö on ryhmää lämminverisille 2100 metriä ja se ajetaan käsiohjelman mukaisena. Lähtöauto on liikkeelle ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 5 Festina Presto 6 Flowery Paradise rinnalle ja ulkoa vahvasti 7 Pedro Minte ja se kärkeen kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen 5 Festina Presto hakee paikan sen takaa 1 Kuonnet on kolmas sisällä ja toista rataa ensimmäisenä 6 Flowery Paradise. Sitten on vajat 20 rakoa 4 Kallela Fleming ja sisäpuolella 6 Safira. Seuraavana tulee puolelle.